tuli taas sellainen hetki, että mietin, että teenkö videota vai enkö, mutta kun tätä paskaa nyt sataa niskaan sen verran paljon, niin ajattelin kiusallanikin tehdä. Ei varmaan kannattaisi, koska tästä tämä kyseinen henkilö innostuu vaan, mutta ajattelin nyt, että on ihan hauska osoittaa taas, miten pihalla tämä henkilö on ja miten paljon tämä kyseinen henkilö taas kerran maehtelee ja märättää ja yö niin kuin kiilaa kansallismielisten riveihin, eli Olavi Mäenpää. Ja kyse on hänen näistä pitkä marssi lähetyksistä, nyt lähinnä tästä viimeisestä neloslähetyksestä. Ne, jotka ei ole tietoisia kaikesta näistä, mitä on aikaisemmin tapahtunut tässä kuviossa, niin kannattaa lukea mun blogistani 19. huhtikuuta 2017 Turussa sattui ja tapahtui. Siinä käy ilmi vähän tiivistetysti erinäköisiä pieniä hassuja sattumuksia ja kepposteluja, jotka ei missään nimessä liity Mäenpäähän mitenkään tietenkään. Niin. Ja sitten jos haluaa vielä lisää infoa katsoa, niin kannattaa katsoa tuolta YouTuben videoista Markus Kulttuuri FM, jossa mä käyn läpi vähän näitä samoja juttuja taas, eli näitä Mäenpään valheita. Siinä on tosiaan June Sokkan ja Tiina Viikinkin valheita sitten siinä samalla käyty läpi. Et kattokaa ne, Markus Kulttuuri FM ja sitten YouTubesta ja sitten mun blogista toi 19. huhtikuuta 2017. Niin saatte vähän niin kuin esimakkua. Mut joo, mennään katsomaan, mitä Turun mustavarralla on tällä kertaa ollut vaihdeltavana minusta. Herra, Jarkus Manson, tämä kuuluisa raumalainen kansallismielisnettihäirikkö, kaksi kertaa kanteli YouTuben ylläpirolle ja poistettiin kaksi eri kertaa häntä koskeva osuus. Joo, mä esitin YouTubelle ilmoituksen YouTuben käyttöehtojen vastaisesta materiaalista. Eli siinä oli semmoinen pätki, jossa Mäenpää esitteli mun kuvaani ilman mun lupaa ja sitten puhui kaiken näköistä uskomatonta niin paskaa musta. Mäenpää poistatti sen itse, jotta YouTuben olisi tarvinnut sitä poistattaa. Mä oon alkanut ottaa vähän kovemman linjan tämän Mäenpään suhteen. Jokainen voi lukea mun blogista niistä sattumuksia, mitä on tässä ollut hänen ei missään tapauksessa häneen liittyen. En mä aio tällaista paskaa enää sieltä Mäenpäätä. Mäenpää on tottunut siihen, että hän voi levittää kenestä tahansa mitä tahansa paskaa ja siitä ei seuraa mitään. Nyt Mäenpää on aika alkaa muuttamaan sitä näkemystään. Mä en siedä sitä, että niin kuin mun silmille hypitään ja mulle tehdään ties mitä ja musta levitetään ties mitä juttuja. Mä en siedä sitä. Moni lammas voi sitä sietää, mä en siedä. Ja Mäenpää on sen kyllä nyt saanut huomata ja huomaa jatkossakin. VK:ta kannata, kun se on venäläisten ylläpitämä, mutta siitä se on hyvä, että sinne ei tällaiset Jarkus Mansonit pysty niin paljon vaikuttamaan. Joo, se on hauska, kun Mäenpääkin siirtyy VK:ta kannattamaan. Siellä ei tosiaan ole sensuuria. Se on erinomainen palvelu, suosittelen kaikkia muitakin käyttämään sitä. Hiukan vaan huvittava, että itse Mäenpääkin joutuu tämmöiseen ryssäläiseen palveluun siirtymään. Kai sitten kohta aletaan puhumaan siitä, että Mäenpääkin toimii ruplarahoitteisesti, että Mäenpääkin saa rahaa Moskovasta, että toimitaan se, kun kerran VK siirtyy. En mä tiedä. Tai onko se sitten vaan, että kun mä siirryn VK:hon ja monet muut niin kun oikeasti kansallismielisesti siirtyy VK:hon, niin sitten me eletään ruplarahoilla. En mä tiedä. Kai Mäenpääkin nyt sitten elää ruplarahoilla. Minä olen se Olavi Juhani Mäenpää, joka mukaan on kannellut ylläpirolle. Kaikki järkevät ihmiset tajuavat, että tässä on ollut identiteetti, varkaus kysymyksen. No tällaisesta on turha tehdä rikosilmoitusta, koska nämä tällaiset Jarkus Mansonit operoi tuolta kirjastoista ja muista
yleisistä neteistä. Ei nyt Mäenpää vihjaa, että mä oon jotenkin tämän hänen, mikä tämä nyt sitten on, identiteettivarkaus, kopiointioikeus, päläpälä, mikä lieneekään. Että mä nyt oon jotenkin sen takana. Oho, ja tietenkään mitään todisteitahan Mäenpää ei tietenkään pysty asialle osoittamaan. Niin kuin ei koskaan ennenkään. Se on vain jännä, miten tämä Mäenpään tämä syyttelyhomma on vähän niin kuin siirtynyt. Se on vähän niin kuin elänyt. Että aikanaan se oli Väinö Kuisma, joka oli syypää kaikkeen. Sittemmin se oli Seppo Ehto, joka oli syypää kaikkeen. Ja nyt se on sitten ilmeisesti Markus Jansson, joka on syypää kaikkeen, mitä ikinä tapahtuu. Että en mä tiedä, jos Mäenpää menee rannalle ja aurinko menee pilveen, niin sekin on varmaan Markus Janssonin syytä nykyään sitten. En et voi kauhean vakavissaan. Ei pitäisi ainakaan kenenkään. Voidaan. Kyseinen Jarkus Manson on koko viikon uhonnut sinne sun tänne, että hän lopettaa nämä lähetykset ja hän tekee kaikkensa ja näin. Ja... Häh? Mitä vittua? Missä mä oon uhonnut jotain lopettavani noi lähetykset? Tai... Voisitko sä Olavi esittää edes jonkun todisteen vaihteeksi? Ai niin, että sä oot tähänkään asti esittänyt. Etkä sä tuu tähänkään jälkeen esittää tietenkään mitään todisteita yhtään missään. Missä mä oon esittänyt? Missä mä oon väittänyt? Että mä yritän lopettaa noin Mäenpää lähetelyt. Hohoja. Ei mua kukaan edes pahemmin kiinnosta tuollaiset Mäenpää lähettelyt. Paitsi tietysti siinä osin, kun Mäenpää niin kun levittää törkeitä paskaa musta. Mun puolesta saa haritun vanha herrasmies, kun lähetellä ihan niin paljon kuin, niin kuin ystää, EVVK. Etpä se ketään muutakaan suomalaista kiinnosta hänen lähettelynsä. Minua vihon viimeiseksi. Olen tätä jo kauan yrittänyt viestittää, että tämä kyseinen häirikkö on monille tahoille leuhkinut, kuinka hän on yllyttänyt takkulaisia tekemään kanteluita näistä kansallismielisten lähetyksistä. Saisiko se niitä todisteita joskus, Olavi? Voisitko joskus esittää niin kuin jonkun todisteen edes jostain niin kuin näistä jutuistasi? Tämä alkaa kuulostaa niin kuin aika patologiselta tämä touhu. Yhyttänyt takkulaisia, niin kuin mitä vittua oikeesti. Niin kuin... Hohoi, toivottavasti ette ota vakavissaan tämän haritun herrasmiehen juttuja. Mutta valitettava tosiasia on, mä tiedän, ihmiset on niin saatanan tyhmiä ja hyväuskoisia, että kun joku ihminen, vaikkapa Mäenpää esittää jonkun väitteen, niin se otetaan heti sitten niin kuin totuutena. Ihmiset on idiotteja. Ihmiset ei ymmärrä vaatii todisteita, todisteluita ei yhtään mistään. Ja sitten joku tämmöinen Mäenpää käyttää sitä surutta hyväkseen fiksu mies, kun on, niin ymmärtää, että miten voi niin kuin ihmisiä manipuloida ja näin päin pois. Ei ole mitään perää taas Mäenpää väitteissä. Taaskaan. Tälläkään kertaa. Niin kuin ei tietenkään ole todisteitakaan Mäenpää. Taaskaan. Tälläkään kertaa. Mistään. On leuhkinut tehneensä tekaistuja ilmiantoja kansallismielisistä, joilla tietää olevan aseiden hallussapitolupia. Häh? Voisitko sä esittää jonkun todisteen vai? Ei, tietenkään. Mä en edes tiedä, kenellä kansallismielisillä on aselupia. Sen mä tiedän, että Mäenpäällä on. Mikä on aika jännä ottaa huomioon, mistä kaikista rikoksista Mäenpää on niinku tuomittu. Ja silti hänen on aseluvat. Kun mä sanoin, mä en edes tiedä muita kansallismielisiä, kenellä on. Jussi Halla-aho on aseluvat, käsittääkseni. Ainakin siitä on ollut mediassa puhetta. En mä edes tiedä, kenellä olisi aseluvat, miten mä voisin niinku edelleen. Oikeasti voi vittu. Mutta tällaista on.
Tällaista on. Ei ihmiset vaadi todisteita. Ihmiset ei vaadi todisteita. Eikä ne usko niin kuin, se kuulee esittää sen niin kuin ensimmäisen väitteen, sitä uskotaan. Eli kun Mäenpää heittää taas tällaisen niin kuin hemon paskajuttunsa, niin sitä uskotaan. Ja se, mitä mä sanon, sillä ei ole mitään merkitystä. Ihmiset on tällaisia. Ihmiset on idiootteja. Ne ei jos ymmärrä vaatia todisteita, eikä ne niin kuin usko mitään, mitä niin kuin, tavallaan niin kuin altavastaaja niin kuin niille sitten sanoo. Hoho, ja mitä tähän voi muuta sanoa? Mäenpää tasosta juttua taas. Ja näin päin pois. Ja olen 100-prosenttisen varma, kun monet kansallismieliset painii sen kanssa, että kun YouTubelle ja Faseen tulee näitä panneja, Junelokat, Olli Heikkilät, Mairan lähetykset, niin näissä on takana tämä kyseinen raumalainen kansallismielisnettihäirikkö Jarkus Manson. Joo. Hienoja väitteitä taas. Yhtä luotettavia varmasti kuin aikaisemminkin Mäenpään väitteet. Junes Okkava on muuten ihan samanlainen tämmöinen, sanoisin sitä vähän patologiseksi tilaksi, että jos hän saa bänni Facebookista, niin se on mun syy. Mä oon bännin syy. Mä oon tehnyt jotain, että mä en osannut bänni Facebookista. Tuo aika jännä. Mä en ole esimerkiksi koskaan syyttänyt ketään niin kuin tiettyä henkilöä mistään bänneistä, jota esimerkiksi mä oon saanut. Toisaalta mä en ole, esimerkiksi yhtään mun YouTube-video ei ole sensuroitu pois myöskään. Et, niin, en tiedä. Ehkä niin kuin mä sanoisin, että YouTube vaikuttaa vähän sellaiselta, että jos ei sulla niin kuin oikeasti ole siellä jotain laitonta tai käyttäjäehtojen vastaista materiaalia, niin sitä ei oikeasti sensuroida sieltä pois. Koska YouTube on niin kuin Googlen ja Google on aika niin kuin sananvapausmyönteinen taho. Mutta Facebookissa tosiaan sieltä voi tulla niin kuin, siis bännejä ihan mistä tahansa syystä. Ihan mistä tahansa. Siinä ei ole niin kuin mitään järkeä eikä logiikkaa. Mutta se, että mä olisin niiden takana ja niin kuin vielä niin kuin, hohoja, että mä ilmiantaisin niin kuin kansallismiesten Facebook-postauksia ja muuta, niin siis tää on oikeasti ihan miehipoinen. En tiedä, mistä taas on repinyt tämän väitteen. Todennäköisesti sieltä, mistä nämä kaikki muutkin nevi perseestään. Mä en päähän tarkoitus sanoa vaan ja ainoastaan musta maalata mua, leimata mua, haukkua mua, saada niin kuin aikaan se, missä Mäenpää on erinomainen, eli hajottaa rimejä, hajottaa asioita. Kaikki, mihin Mäenpäähän koskee, niin muuttuu paskaksi. Kaikki puolueet, kaikki yhteistyöhommat, kaikki, mihin Mäenpää sekaantuu, jollain tavalla muuttuu paskaksi. Ja tässä on se syy. Just tässä. Tässä on syy ja tässä on todiste siitä. Mäenpää on hajottaja. Hän hajottaa, hajannuttaa kaikkea, mitä vaan olla ja voi. Jälleen kerran tässä nähdään. Kun käsittelin tätä raumalaista häirikköä Jarkus Manssonia, niin hänkin on nyt touhunut tuolla ympäriinsä, että hän hakee kuulemma mua kohtaan lähestymiskieltoa. No. Siis, että mä haen Mäenpäätä kohtaan lähestymiskieltoa. Tämä on taas samaa tasoa kuin nämä kaikki Mäenpään muutkin väitteet. Ei mitään perää. Enkä käsitä, mistä Mäenpää tämmöistä on edes kuvitellut saaneensa päälle. Jos mä hakisin Mäenpäätä kohtaan lähestymiskiertoon, niin mä voisin taas kerran sitä semmoista pientä mitätön asiaa kysyä. Mitätön pieni asia. Todisteet. Kai Mäenpää olisi esittää joku paperi. Jos mä oon hakemassa häntä kohtaan lähestymiskieltoa, kai hän voisi esittää joku oikeuden niin kuin, kutsu käsittelyyn, oikeusasiassa, vastineenanto, haaste, joku ihan mitä vaan. Eihän ne oo, ei tietenkään, kun hän puhuu paskaa, niin kuin kaikessa muussakin. Mut sit ihmiset on oikeasti, niin kuin mä oon sanonut monta kertaa, ihmiset on oikeasti niin vitun tyhmiä, että ne uskoo, mitä toi vanha partaukko höpöttää. Ne oikeasti uskoo tämmöisiä väitteitä, mitä Mäenpää esittää. Vaikka Mäenpää ei ole mitään todisteita esittää, tietenkään mihinkään näihin väitteisiin. Niin ihmiset vaan uskoo. Ihmiset uskoo, että mä haen jotain, niin kuin, hohoja. Siis Mäenpään ja hänen apurinsa Voipalon tapauksessa, niin
ei ole niinku mitään, ei mun olisi mitään järkeä hakea mitään lähestymiskieltoa. Ei mun niinku, ei siinä olisi mitään järkeä edes hakea. Koska mä tiedän, että tämmöiset kyseiset henkilöt, niin ei nää tule sellaisia noudattamaan. Ei nää tule sellaisia noudattamaan. Se on ihan sama. Et näitä juttuja on menossa käräjille ja tai toivon mukaan menossa käräjille pois ja tutkii niitä auton töhdintäjuttuja ja muita ja muita. Mutta ei se niinku mitään muuta hakee tällaisia tyyppeistä lähestymiskieltoa tai ei, niin ei se ole niinku mitään merkitystä. Ei se tämmöisiä tyyppejä pysäytä. Kyllä nämä silti touhuu, mitä ne touhuu, jos ne haluaa touhuta. Ja hän haluaa touhuta. Ei, niinku hohoja taas kerran. Ei tässä ole niinku mitään järkeä. Ei ole mitään todisteita, että mä olisin sellaista hakenut. Mä en ole niinku missään väittänyt hakevani. Ja minkä takia mä hakisin, kun ei siitä ole mitään hyötyä tämmöisiä tyyppejä vastaan. Sitten me puiraankin tuolla Rauman käräjäoikeudessa kaikki Janssonilta tulleet lähinnä homoseksuaalisuuteen viittaavat viestit. Mä en nyt tiedä mihinkään Mäenpää tässä taas nyt viittaa. Saattaa olla, että Mäenpää viittaa semmoiseen yhteen sähköpostiviestiin, minkä yksi mun tuttu lähetti. Hän lähetti saman sisältöisen viestin mulle, ikään kuin Mäenpää olisi lähettänyt sen. Ja sitten lähetti saman sisältöisen viestin Mäenpäälle, ikään kuin minä olisin sen lähettänyt. Ja Mäenpää meni vipuun, Mäenpää ei tajunnut katsoa sen sähköpostin lähettäjätietoja, IP-osoitteita, palvelimia, mistä se on tullut, jne. Mäenpää kuvitteli, että se on muuta. Tai sitten hän katsoi, mutta eihän hän esittää, että ikään kuin hän ei olisi katsonut, ikään kuin hän ei tietäisi. Ja Mäenpää sitten esitteli tätä tämmöistä sähköpostia tuolla sitten julkisesti, mikä on aika helvetin hauska keissi. No mä kun sain sen vastaavan sähköpostin, mun sähköpostiboksiin, niin mä tietysti katsoin niin heti, että okei, tämähän on feikki. Ja katsoin sieltä ne IP:t, katsoin sieltä ne palvelimet ja muut, ja se oli tämmöinen kuin mk.cz. Fake maileri. Kuitenkin, mistä ne on lähetetty, mihin sä voit itse naputtaa sinne sen lähettäjän sähköpostiosoitteen. Joo, sitten vaikuttaa, että ikään kuin se olisi tullut sieltä lähettäjältä, mutta tietenkin kun sä katsot IP:t ja ne serverit, niin näkyy, että se on tullut sieltä feikkimieltä. Mä en tiedä, viittaako mä en päätäisi nyt siihen vai mihin hän viittaa, mutta et, niin, joo, aika huvittava juttu. Yliluodollista on muuten posti, sitä jossain vaiheessa käsiteltiin sitä juttua, mutta mä en tiedä, oliko se sitten, että se on missiin poistunut sinne, eikä sen kuin ketty sieltä. Mäenpää on kaiketin sen poistanut tai joku muu tai jotain, en tiedä. Niin kuin sanoin, Mäenpää ei vaan osaa lukea. Ei ymmärrä tästä niin kuin tietotekniikasta yhtään mitään. Ei ymmärrä niin kuin feikkimeilejä, miten niitä voidaan lähettää ja mistä ja niin. Tai sitten hän ymmärtää, mutta haluaa vaan esittää tyhmää, että saa niin kuin mun näyttämään. Niin kuin. En mä tiedä, että oikeastaan ole edes niin kuin, musta on niin kuin lähinnä aika hupaisa keisto. Joo. Isänmaapuolueen puheenjohtaja lahtelainen Väinö Kuisma saa tänään syytteen törkeästä kunnianloukkauksesta. Kuisma on aiemmin Turun käräjäoikeudessa tuomittu Mäenpäähän kohdistuneesta kunnianloukkauksesta sakkoihin. Eli Kuisma... No mutta... Onko Turun mustaparta nyt mennyt poliisille itkemään? Uli, poliisi auttakaa, auta poliisi, auta, Väinö Kuisma kiusaa, Etkös Mäenpää ole itse vähän niin kuin vihjannut, että aika niin kuin paskahousumaista mennä poliisille ruikuttaa, että kyllä nämä asiat hoidetaan muita kautta, ei tähän poliisia tarvita. Mutta heti kun Mäenpää onkin jonkun rikoksen uhri, niin uli, poliisi, auta, poliisi. Voi vittu, oikeesti Olavi, hohoi. Suojaavat jotain tällaista raumalaisen Markus Janssonin tapaisia henkilöitä. Ja tässä Olavi Mäenpää tekee, minkä hän parhaiten osaa, eli jälleen kerran hajottaa kansallismielisiä porukoita, yrittää hajottaa parhaansa mukaan, eli esittää niin kuin silleen, että
mun kanssa ei saisi oikeastaan olla tekemisissä, mua ei saisi puolustella, mua ei saisi niinku tukea. Tämä on normaalia Mäenpään kamaa, älkää yllättykö. Tätä Mäenpää tekee kaikille. Suomessa ei saisi ketään muuta kansallismielistä olla kuin Olavi Mäenpää. Ja kaikkien pitäisi tukea ja ymmärtää ja uskoa vain ja ainoastaan Olavi Mäenpäätä. Tämä on ollut Olavin linja jo 30 vuotta. Sen takia kukaan eikä mikään taho ei ikinä tee yhteistyötä Mäenpään kanssa, koska se ei onnistu. Suomidemokraatit, kaikki nämä sinivalkoiset, kaikki nämä on mennyt paskaksi Olavi Mäenpään takia. Ja tässä se taas nähdään. Olavi Mäenpää hajottaa, hajannuttaa, puhuu paskaa, puukottaa selkään. Tässä on taas hyvä esimerkki siitä. Erityinen lähetys nyt sen takia tosiaan, kun tämä YouTube on sabotoitu identiteettini varastamalla, mutta kuten alkuun sanoin, niin meillä on sellaiset suunnitelmat, että niihin nämä Jarkus Manssonit ja Markus Janssonit ei pääse enää käsiksi. Olkaa katselijat ja kuuntelijat rauhassa. Pitkä marssi tulee jatkumaan vielä vuosia eteenpäin. No, se on ihan hyvä, jos Mäenpään pitkä farssi jatkaa lähetyksiä, niin saadaan nauraa vähän lisää ja saadaan vähän vielä lisää sitten materiaalia siitä sitten poliisille Mäenpäästä. Tämä ei mitään, ihan hyvä juttu, hyvä juttu. YouTubea tosiaan ei kannata niin kuin, ehkä käyttää, niin kuin ei Facebookkaan, koska siellä on tämä sensuuritouhu aika älytön.